Tiesitkö, että tutkitusti tosi harvalla yrityksellä on aito kilpailuetu? Yli 97% firmoista taistelee samoista asiakkaista samoilla keinoilla. They play to play, not win. Fasilitoin juuri strategiaprosessin, jonka tuloksena saimme suuresta määrästä ajatuksia kiteytettyä strategialle jujun. Sellaisen jujun, joka innostaa myös heidän asiakkaitaan. Porukka oli tosi otettu kokoon kehittämisen voimasta. Kiperät kysymykset kaivaa aivoista voittavat ajatukset. Voimakkaalla priorisoinnilla niistä syntyi strategiaa yhdelle sivulle one-pageriksi. Tällä tavalla strategia ei ole vain lista asioita, vaan siinä on kilpailuedun tuottava juju. Kerron lisää. Puukkaa juttuhetki sähköpostin linkistä.